sitä rauhas elelemistä. Elehtimistelle kielille elementis, niin. Jalat suoristi vain kiltavast nuori. Aivan liian vanha jo seuraama muoti. Anna jäsentes puutuu. Sunnuntai-ilta ei tarvi kun nuutuu. Hermot ei kiristy, ole hyvä piristy. Tiedän tää kaamos on kaos, mut ei yritystä oo koskaan liikaa. Turhan kivat tapaukset tänne päijästä siigaa. Stressi, tänään ei tunne koko sanaa. Laiskan linnoissa liitää mieli vapaana. Ja loppupeleissä ei ruumiillista rasitusta. Aivotyö on tämän päivän ainoa habitus. Samaistu ku oisit lukemassa kirjaa. Yksin hämäräs huoneessa häiriön tekijä ilmaa. Ei mitään syytä, ei yhtä hyvää syytä. Tehdä mitä rauhoituu, en muuta pyydä. Ollaan nyt hetkinen, onko elämästä pakko tehdä niin hektinen? Ei mitään syytä, ei yhtä hyvää syytä. Tehdä mitä rauhoituu, en muuta pyydä. Ollaan nyt hetkinen, onko elämästä pakko tehdä niin hektinen? Morfiini ja kohti valoa. Ei kiirettä pidämme, vaan soidaan eri taholla, tasolla tai kanavalla, miten sä haluut sanoa. Tahdon tähän väliin mainita, mä varoitan ja pahoittelen, et koton aloittelen. Pahois täten kuljeskelen, aina vähän myöhäs lahustelen. Hyvin harvoin kiire mihinkään, mun musta Nixon käy viiveellä, tukki vitää. Tullut 1000 tuntia turhaa aikaa hukattuu. Sato yli työtunteet, tullut nekin tuhlattuu. Mä teen mitä haluun, tai sit tukehtua nauruu, se on vaan karuu. Miten aika valuu ohi, meneeks yli, meneeks överiksi mun makuu. Asento mä liiko viikko loppuelämäksi takuu. Oudommat ja laiskimmat, mikäs vittu siellä savuu tamaan? Ei mitään syytä, ei yhtä hyvää syytä. Tehdä mitä rauhoituu, en muuta pyydä. Ollaan nyt hetkinen, onko elämästä pakko tehdä niin hektinen? Ei mitään syytä, ei yhtä hyvää syytä. Tehdä mitä rauhoituu, en muuta pyydä. Ollaan nyt hetkinen, onko elämästä pakko tehdä niin hektinen? Joo, ei oo aike lähtee duuni tänään aamulla. Mitä päällä on haamulla, jolla silmätkin on virus. Kiirus ainakin, mut mihin en mä taju sitä. Ikä kaiken opin tuo, mut miten vittu tajun tuo lauseen oikein. Ja eläis sen mukaan. Mä rullaan uudet pajarit ja elän sen mukaan. Kiikus tuoli tupa, jos mä elän, niin se on piippusuus, laiskuus aihe. Ja siinä on liikkuvuus. Näinä päivin pyydän anteeksi äidiltä, ettei tullut miti. Urheilija, lääkäri, juristi, mut ehkä turistin. Täs hyperventilaatios, kallion pienes laatikos, mielen kanssa ahdingos. Mut mites kuntopuoli? Mä skippasin sen muodin olla nuori sekä tikis. Loistin aina mikis, nyt mun kunnon takia paniikis. Kiskis 9 elämää, monta jäljellä viel. Pelkkä kokonaiskuva vie mun järjel viel.